Siepparia tästä. Ja täällä on nyt seuraava tulossa tähän päätö. Laitan semmoisen sydämen vielä. Semmoisen aurinkosieppariin. Nyt mä laitan tommosen siihen kiinni. Sitten. Hop. No niin. Jee, meni. Täällä on ihanaa. Laitetaan tää kiinni. Tosta noin. Laitetaan tosta läpi. Oho, niin. Se ei vissi. Meneekö se tästä läpi vai? Onko tässä rako? Ai joo, no niin. Kato meneekö tästä läpi se ja sitten me saatan nähdä, kun se jää kiinni tonne. Onko? Meni. Yes. Noin. Jep, valmis. Tämmönen. Mites tykkäät? You like? You like? Jee. Ihanaa. Tykkäätkö? Semmonen ihanuus. Semmonen ihanaa sydän tässä. Semmonen kukkanen, perhonen ja värikkyys. Yes. Nyt laitetaan tää tohon. Ja tässä on semmoset koukut.